pitää mahtua, ja siinä näkyy kuvaruudun vasemmassa yläkulmassa nuo punaisella numerolla merkatut herrat ovat tällä hetkellä putoamisvaarassa. Heidän joukossaan Nico Rosberg, joka tällä hetkellä on aloittanut oman nopean kierroksensa. 26.2 tulee tuo ensimmäinen sektori, samalla kun Michael Schumacher tekee ykkössektorin pohjalta. Tässä ollaan Schumin kyydissä. Schumi on parantamassa tuota aikaa ja nousemassa kärkeen. Samoin Fernando Alonso on aloittanut oman kierroksensa erittäin kova. 25.3 uudet pohjat tuohon ykkössektoriin. Ja Nico Rosberg sellaisen 0,9 sekuntia Alonsoa hitaammin tuo ensimmäinen sektori, mutta se saattaa silti nostaa Nikon melko lähelle, tai ainakin tuohon toiseen aikaan jo vetoon ilman muuta. Tuossa näkee hyvin tuosta Inka-kamerasta Michaelin koko ajan. Se tekee koko ajan, se säätää jarrubalanssiin joka muutkaan erikseen aina aikajoissa, ja se tietää, missä menee etupyörälukkoon tai takapyörälukkoon, niin se kääntää aina jarrubalanssiin sen mukaan. Ja se on uskomaton, että se pystyy tekemään kaikkea tuota tuossa samalla, kun se vetää nopeat kierrosta, että se ajatus toimii aika hyvin. Ja Nico Rosberg pomppaa listalla viidenneksi tällä hetkellä omalla kierroksellaan.